Moikka kaikki katselijat! Minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 13 Super Mario Odysseyin läpipeluun jaksoa. Viime kerralla me päästiin Luncheon Kingdom lävitte. Mä tosiaan pelasin videolle ensimmäisen osan ja sitten mä striimasin tän loppuun. Viimeksi käytiin pistämässä pataan sitä lintua, jolla oli pienimuotoisia maha-ongelmia ja hehehtäystäkö pistämään pataan, kun se oli tuolla padassa tuolla tulivuoren päällä nöyökkätetään jo sitten. Mutta joo, lähdetään tällä kertaa jälleen kerran eteenpäin tässä Odysseissa, koska meillä rupeaa loppuvuoli tätä peliä häämöttämään ihan ehdottomasti. Nyt ollaan Luncheonissa ja se meinaa, että meillä ei ole tässä enää kuin muutama Kingdom jäljellä ja sitten aletaan olla tosiaan pelin loppupuolella. Tai nythän me ruvetaan jo olemaan pelin loppupuolella, mutta sitten on Odysseykin loppu. Kuten huomaatte, niin tuossa Odysseissa ei ole noita purjepaikkojakaan enää aivan niin mahdottomasti jäljellä, niin se meinaa, että joo, loppu tosiaan häämättää. Mä en tiedä, miten monta kertaa mun täytyy sanottua, että tämä asia käy teille selväksi, mutta joo tosiaan. Mä nauhoittelen tätä videota tänään tiistaina, ja maanantaina eilen oli semmoinen tilanne, että mulla oli mun vihoviimeinen koulupäivä. Jos olette sattuneet katsomaan sen mun tuota ilmoitteluvideon siitä, että mä rupean täyspäiväisesti tekemään YouTube-videoita, niin saatatte muistaa, että mä puhuin siinä helmikuun 10. päivästä, jolloin mulla loppuu koulu. Ja se on totta, mutta mulla oli siis eilen maanantaina niin kuin siinä mielessä viimeinen koulupäivä, että se oli vika koulupäivä, jolloin mulla on varsinaisia oppitunteja. Nyt on tosiaan tällä hetkellä tätä videota kuvatessa menossa koeviikko, mutta mulla ei nyt tänään tiistaina ollut mitään koetta, niin se tarkoittaa lukiossa vapaa päivää. Lukion koeviikot on oikeasti siis ihan niin kuin maailman mahtavin asia sen takia. Ihan vaan tosiaan sen takia, koska silloin on semmosia päiviä, joilla sulla ei ole oikeastaan yhtään kokeita. Ja jos sulla ei ole koeviikkona jonain päivänä koetta, niin se tarkoittaa, että sulla ei ole sinä päivänä mitään muuta kuin oma tehtäviä hommia. Minä olen kuitenkin tehnyt tässä jakson aikana silleen fiksusti kaikki jutut, että ei ole tarvinnut jättää tänne mitään, jolloin mulla on tänään oikeasti ihan täysin vapaa päivä. Mutta joo, Bowser on selkeästi ärsyntynyt siitä, että me pistettiin sitä kyniin siellä Cloud Kingdomissa, ja se on ottanut tämmöisen hiton overloadin näköisen logikäärmeen. Jos olette katsoneet Lego Ninjagoa, niin tiedätte, että tuo on pöllitty siitä, tuo lohikäärme, aivan ilmiselvästi, tuo on ilmiselvä overloadi, ja mä tykkään siitä. Tää on ehkä niinku koko pelin pähein asia, ja nyt Bowser pisti tuolla lohikäärmellä meidän Odysseyn tuusen nuuskaksi niin sanotusti, se meni säpäleiksi, ja me pudotaan jälleen kerran jonnekin. Siis Marilla on kyllä niinku kertakaikkisen huono tuuri. Äijä yrittää vaan niinku pelastaa putkimiehenä prinsessan pulasta, koska Bowser jälleen kerran ilman mitään parempaa syytä, tai no on sillä mielessä, sillä on ihan hyvä syy, että se on menossa sen prinsessan kanssa naimisiin, että joo, ei siinä mitään. Mutta kuitenkin Bowser noin vaan häikäilemättömästi kidnappaa prinsessa, että se yrittää kaikinta voi vielä estää Marioa pelastamasta sen, hui että mikä tyyppi. Mutta joo, tää Ruined Kingdom, jonne me nyt päädyttiin, meidän olisi pitänyt päästä Bowser's Kingdomiin, mutta ylleri kylleri ei päästykään, niin tää Ruined Kingdom on oikeasti ihan älyttömän hieno paikka tässä Odysseissa. Se on ollut varmaan tähän niinku läpipeluun kantavia teemoja, että tää on kaunis peli. Ja niinhän tää Odyssey onkin, mutta Ruined Kingdom on siinä mielessä ehkä ikävä, koska tää on kaikkein keskeeräisin kingdomi tässä pelissä. Tää on valtavan pieni paikka ja se on kyllä sääli, koska tällä olisi ollut tosi paljon potentiaalia olla vielä parempi kuin tää on. Mutta koska tää on niin pieni, niin me voidaan tutkia tää ihan perinpohjaisesti lävitte. Tässä ei ihan kauheasti olekaan tehtävää, mutta täällä on tämmönen hieno pieni salapaikka. Ja joo tosiaan, nyt kun mä rupean näitä videoita tässä kohtapuoliin tekemään täyspäiväisesti, niin mä oon tosiaan nyt pitänyt, mä oon ehkä ollut pikkusen niinku vähemmän uploadellut videoita ja striimaillut tänne kanavalle viime aikoina, mutta se johtuu ihan vaan siitä, että mä oon valmistellut sitä, kun mä rupean sitten tosiaan aika isossa määrin videoita tekemään. Se ihan oikeasti siis kyllä jänskettää mulla vieläkin, että saa nähdä, miten tulee onnistumaan päivittäinen videoiden teko, koska en mä oo ikinä mitään semmoista ennen tehnyt, mutta luottavaisin mielin mennään siihen. Ja mä oon tosiaan suunnitellut aika paljon niinku tulevia läpipeluita, oon tehnyt valmiiksi muutamia grafiikoitakin, että ootelkaahan vaan ihan rauhassa, sieltä on kyllä kaikkea mielenkiintoista ja kivaa tulossa. Mutta semmonen, mitä mä oon miettinyt, niin siis, jos ootte joskus taas kattoneet mun kanavaa, tai ootte ikinä jutelleet mulle, tai muuten vaan sattuneet Discordissa seuraamaan, tai ihan miten tahansa ootte tulleet tietoisiksi siitä, että mä oon siis tekniikasta ollut aina, ja on vieläkin ihan törkeän kiinnostunut, ja mulla on tosi monta semmoista niinku tietotekniikka-aiheista videota, joita mä tahtoisin tehdä, mutta mä en oo tähän mennessä niitä tänne mun kanavalle tehnyt, enkä tiedä tuunko nyt tekemään tulevaisuudessakaan, mutta kysynpä teiltä, olisiko porukalla kiinnostusta tietotekniikka-aiheisiin videoihin? Mä oon miettinyt esimerkiksi semmoista niinku sarjamuotoista juttua, että mä tekisin semmoisen
se nyt ei varsinaisesti suoraan liity tietotekniikkaan, mutta siis tekisin semmoisen sarjan, että miten niin kuin pääsee hyvin alkuun YouTube-videoiden tekemisessä, ja siihenhän liittyy tietotekniikka tosi olennaisesti, koska kameralla näitä videoita kuvataan ja pelejä nauhoitetaan tietokoneella, ja esimerkiksi tämmöistä. Löytyisikö porukalla siis yleisesti käyttäen mielenkiintoa tommosiin niin kuin vähän ehkä enemmän tekniikkapainotteisiin videoihin, koska jos ei, niin mä en niitä halua tehdä, koska eihän tää mun kanava nyt siis varsinaisesti mikään tekniikkakanava ole, mä oon ihan vaan tylsä tavallinen pieni pelikanava. Ja mä tahon pysyäkin semmosena, että mun mielestä nyt jos puhuu tästä, että mikä on oleellista YouTube-videoiden tekemisessä tuohon aiemmin sanottuun sarjaan viitaten, niin mun mielestä semmonen on tosi oleellinen pointti, että kun niinku kun aloittaa kanavaan ja päättää, että se on vaikka pelikanava, niin sitten ihan oikeasti myös pysyy siinä, eikä rupea kesken kaiken niinku muuttamaan kanavan sisältöä täysin. Koska mun mielestä katsojilla on paljon helpompi kiintyä siihen niinku, tai siis teillä on helppoa, kun te tiedätte, että ahaa, kun Lare lataa videon tai tekee striimin, niin se nyt todennäköisesti käsittelee jotain peliä, eikä että se yhtäkkiä käsitteleekin jotain prosessorin gigahertz-taajuuden vaikuttamista tietokoneen videon renderöintinopeuteen tai muuta vastaavaa, koska se ei vaan niinku, mä tykkään siitä, että mun kanavan sisältö on semmoista niinku yksioikosta selkeää. Ja että ne kaikki videot käsittelee suunnilleen samaa aihetta. Mutta toki jos teillä siis löytyy mielenkiintoa noihin tekniikkavideoihin, niin mä ilman muuta ilomielin niitä latailen. Ja sainpa groundboundattua tuon. Tuossa tulee tuossa kolmannessa feissessä tätä lohikäärmettä, eli kolmannessa vaiheessa. Tuossa tulee yleensä ihan törkeän kova kiire vaan sen takia, koska se on tehty semmoiseksi ja se on hyvä. Mutta nyt tää on vähän ikävä, kun tää lohikäärme jää vaan kököttämään tähän. Ja nyt se on sille, minä otin turpiin Mariolta. Mutta siis tää on kyllä niinku, muistan kun ekaa kertaa pelasin Odysseyta, niin mulla oli kyllä ihan niinku semmonen, mitä? Miten tää voi olla näin siisti boss fight? Koska onhan se nyt niinku maailman upein tilanne, että tämmönen niinku minimaalinen Mario ja vielä minimaalisempi hattu voittaa tommosen ihan valtava kokoisen lohikäärmeen. Se on vaan niinku hienoa, mutta sääli tosiaan, että tää Ruined Kingdom ei oo yhtään tän isompi paikka. Mä olisin ollut tosi iloinen siitä, jos tästä olisi tehty vielä isompi seikkailu. Ja toki, jälleen kerran nyt kun me ollaan päihitetty tuo bossi, niin tännehän tuli paljon lisäpelattavaa, mutta katsellaan, jos joskus palataan myöhemmin niiden juttujen pariin. Tosiaan muutenkin nuo 100% läpipelut tai tämmöset, siis niin, no 100% läpipelut yleensä. Mähän on siis mun kanavalle tehnyt Lego Indiana Jones 2. semmosen pelailu, joka vedettiin ihan 100% loppuun asti, niin siis se oli ideana ihan mukava. Ja toteutuksenakin siis tosi mukava, ei siinä mitään tykkäsin paljon tehdä sen. Mutta siinä on vaan vähän ehkä semmonen ongelma siinä niissä 100% läpipeluissa, että niiden tekemiseen menee ihan pirun paljon aikaa. Ja sitten mun pitää aina niinku miettiä, että priorisoinko mä sitä, että mä saan mahdollisimman paljon uusia erilaisia pelejä mun kanavalle, vai että mä pelaan niinku maksimaalisen hyvin läpi sen yhden pelin. Se on aina semmonen valinta, joka mun täytyy tehdä, kun mä videoita teen. Ja mä oon ite nyt ehkä niinku pikkusen enemmän sillä kannalla, että mä tykkään mieluummin pelata useampia pelejä, kuin että pelataan pelejä 100%. Toki semmoset pelit, jotka mä oon niinku ennenkin elämässä, niinku vaikka nyt Odysseyn jo mennyt 100%, niin mä suurin piirtein tiedän, mitä mä osaan odottaa täältä. Tai en vaan suunnilleen, vaan mä tiedän täysin, mitä mä osaan odottaa täältä peliltä ja millainen tää Odyssey on mennyt 100% lävitte. Mutta sitten just vaikka joku Rayman Legendsin kaltaiset pelit, joita mä en oo ikinä ennen edes pelannut, se, että mä lähtisin 100%aamaan sen, niin se vaan tarkoittaa sitä, että se pelaaja olisi todennäköisesti käynnissä jonkun 3 vuotta, koska no ihan jo kaksikin Raymanissa on ihan liikaa kerättävää ja nähtävää ja tehtävää. Mutta myös sen lisäksi, että mä en tiedä, miten se peli toimii ja mitä kaikkea se vaatii 100%aamiseen. Että sen tähän mä tykkään ennemmin tehdä sille, että pelaillaan pelejä vaan lävitte. Mutta joo, nämä on kaikki tämmöisiä asioita, että jokainen juttu, josta mä puhun mun videolla, niin heti jos teillä tulee mitään niinku kommentoitavaa ideoita, lisähuomautuksia, jotka mä jätän mainittamatta, niin pistäkää vaan kommentteihin. Kommentit on tosiaan se paikka, jossa pystytään käymään keskustelua. Ja nyt ehkä maailman huojuvimmalla aasinsillalla tai sähkösillalla, koska myös tultiin tuollaisella, niin kommenteista puheen ollen mä voisin lueskella tuon Odyssey-jakson numero 11 kommentteja. Mä tosiaan tein jakson numero 12, kuten mä tuossa alussa sanoin, niin striiminä, niin mä en tosiaan sitten toki siinä striimissä hoksannut lukea kommentteja, koska mulla riitti ihan täys työ siinä, että mä sepottelin striimejä ja muuta vastaavaa, mutta joo, mitäs tänne oli tullut jakson numero 11 kommentteihin, mä lueskelen niitä tästä puhelimelta, ja itse asiassa en kyllä lueskele tässä, vaan tässä. Mutta joo, täällä oli porukka kommentoinut olemassa Flunssassa, se ei ole kiva homma. Täällä oli itse asiassa useampikin ollut Flunssassa, koska joo, mulla oli vissiinkin siinä jaksoa kuvatessa, olin vähän Flunssassa. Ja sitten oli kommentoitu, että hyvä vidi, se on aina mukava kuulla, ja joululahjoittuja oli kommentoitu. Mä en rupea ehkä nyt käymään niin tarkasti noita kommentteja läpi, koska noista kaikki ei varsinaisesti ole enää ajankohtaisia. Ja musta tuntuu tavallaan, että nyt kun niinku mä kuvaan tätä videota, onko tänään muuten jo ensimmäinen helmikuuta?
tänään on varmaan ensimmäinen helmikuuta, itse asiassa mä en näe päivämäärää mistään tästä nopeasti, mutta tuota, joka tilanteessa, musta ei ole ehkä tästä niin kuin nyt tähän vuoden aikaa enää paras idea puhua joululahjosta, mutta kuitenkin. Kommentithan on tosiaan aina semmosia, että mä vastaan niihin niin kuin vähintään siellä kommenttikentässä, ellei mä sitten nosta ihan videolle asti jotakin kommenttia. Mutta joo, semmonen itse asiassa mä nyt sanoin, että mä yritän välttää tekniikka-aiheisten juttujen läpikäymistä, mutta tää videoiden kuvaaminen on sinänsä yksi semmonen, että tää liittyy aika oleellisesti, niin tuota, tai siis te hyödytte ehkä jotain siitä, että mä selitän tästä videoiden kuvaamisprosessista, koska se voi varsinaisesti vaikuttaakin johonkin, niin tuota, mä taisinkin sanoa siinä viime Odyssey-jaksossa, että mä oon siirtynyt nyt käyttämään täyspäiväisesti Linuxia. Ja täytyy kyllä edelleen sanoa, että mä oon siis ihan järkyttävän hämmentynyt siitä, miten hyvin tää Linux toimii tuota videoiden kuvaamiseen. Mulla oli nimittäin semmonen käsitys, että mä en oikeasti millään pystyisi nauhoittamaan videoita samalla tavalla kuin ennen, enkä varsinkaan editoimaan. Mutta mä kummakin niistä väitteistä oikeastaan osoitin niinku virheellisiksi. Mun ei tarvinnut kuin editointiohjelmaa vaihtaa, ja mä olisin itse asiassa voinut vielä käyttää sitä samaa DaVinci Resolvea, jos mä olisin halunnut. Mä oon siis ennen tosiaan DaVinci Resolve nimisellä editointiohjelmalla editoinut, mutta nykyään mä käytän semmoista kuin QDEN Live, Caden Live, äännetään se ohjelma. Mutta tuota, mä tosiaan totesin, että se on tälle Linuxille vielä pikkusen parempi kuin DaVinci Resolve. No mutta kuitenkin, mun ei oo siis tarvinnut niinku, tai jos mä en olisi halunnut, niin mun ei olisi tarvinnut vaihtaa yhtään ohjelmia. Eikä mun tarvinnut vaihtaa kameraakaan. Ainoa mikä tosiaan, minkä mä jouduin vaihtamaan, on toi mun Capture Cardi. Capture Cardi on siis se vekotin, jonka avulla mä tällä hetkellä esimerkiksi nauhoitan tätä tuota pelikuvaa. Koska se mun aiemmin käyttämä Elgato Game Capture HD 60 Pro ei toiminut Linuxilla, valitettavasti. Se ei ole minun ongelma, vaan se on Elgaton ongelma, kun eivät julkaise tarvittavia laitteistoajureita sille. No mutta joo, ehkä ei sepitellä siitä sen enempää. Se kuitenkin, mitä mä tuolla halusin sanoa, niin siis mä oon ihan älyttömän yllättynyt siitä, että tää toimii näin hyvin kuin toimii. Että niin kuin, mulla ei ole ollut mitään ongelmia tämän kanssa. Toki tänne siis okei, okay, just sanon, että ei ole ollut ongelmia tämän kanssa ja ennen videon kuvauksen aloittamista mietin itsekseni ihan samaa, ja tietenkin just tällä kertaa mun piti käynnistää kone uudelleen, mutta sitä tapahtui Windowsillakin. Eli summa summarum, Linux on hyvä myös videoiden tekemiseen. Ei toki millään ammattitasolla, mutta totta puhuen mun tämmöset perustylsät peruspelivideot nyt on niin semmosia, että näitä voi oikeasti tehdä ihan alustalla tahansa. Mutta joo, ja tosiaan, niin, ei kai, semmoista mun elämässä on tässä viime aikoina tapahtunut kaikkea tätä, mistä mä oon sepitellyt tällä videolla. On kyllä siis, tuo koulun loppuminen on kyllä vielä yksi semmonen asia, että mä oon siis ihan niinku oikeastaan tosi iloinenkin. Mä oon kyllä aina painottanut mun videoilla sitä, että mä tykkään ihan hirveän paljon opiskella, ja se ei oo vieläkään siis muuttunut mihinkään. Mä tykkään opiskelusta nykyäänkin tosi paljon. Mutta on se vaan kyllä, että varsinkin kun siis lukiossa opiskelu käytännössä tarkoittaa esseiden kirjoittamista, ja jos joku on nuorempi katsoja eikä tiedä mitä esseet on, niin ne on semmosia. Ne on pidempiä, kohtuu pitkähköjä, semmosia pohdiskelevia tekstejä, joissa kirjoitetaan jostain tietystä aiheesta. Esimerkiksi historian essee voi olla, että pitää vaikka pohtia, sanotaan nyt vaikka toisen maailmansodan aikaista Saksaa ja millainen vaikka kulttuuri siellä oli. Jotain tämän tyylisiä tekstejä, niin siis noita esseitä kun on kirjoittanut koko lukion ajan, ja mä kirjoitan niitä pahimmillaan päivittäin vieläkin, koska mä tykkään aika paljon kirjoittamisesta, ei siinä mitään. Mutta niitä kyllä niinku, mulla rupeaa vaan olemaan mitta täynnä esseisiin, koska mä oon vaan tehnyt niitä niin paljon. Ei sillä, etteikö mä tosiaan tykkäis kirjoittaa, mä tykkään kirjoittaa ihan älyttömän paljon, mutta kun jotain asiaa tekee kauan, niin siihen vaan niinku kyllästyy ennen pitkään. Se on vaan ikävä kyllä fakta, ja mulla on kyllä käynyt noiden koulujuttujen kanssa, että mulla rupeaa niinku tulemaan korvista ulos eritoten semmonen pakkokirjoittaminen. Mutta joo, nyt on ihan hyvä, että kohta on tosiaan ne pahuksen ylioppilaskokeet, ja sen jälkeen mun ei tarvitse ennen yliopistoa tehdä todennäköisesti mitään koulujuttuja. Ja se on kyllä kiva. Vaihtelu nimittäin virkistää ihan missä tahansa. Ja hei, tuolla on sydän. Käydään hakemassa se. Mulla rupeaakin olemaan elämät lopussa. Ja joo, nyt meni taas siihen, että mä sepitän kaikesta muusta paitsi itse pelistä, missä ei ole mitään uutta. Mutta ollaan tosiaan saavuttu tänne Bowser Kingdomiin. Ja täällä Bowser's Kingdomissa on tommonen lintu capture power-up. Tämä kaveri siis. Tämä on oikeasti yksi tämän pelin ärsyttävimmistä power-up. Tai tämä ei ole power-up, anteeksi. Vaan kapturettavista asioista, ja ihan vaan sen takia, koska mä oon siis ihan siitä asti, kun mä oon ekan kerran pelannut Odysseita, niin mä oon vihannut tätä linnun niin kuin mekaniikkaa, miten tällä pitää näitä tuota, tai siis miten tuolla pitää hyppiä seinillä. Siis se ei kerta kaikkiaan vaan luonnistu mulle, mä en tajua mikä siinä onkin niin vaikeaa, että mie en niinku
haltuun sitä. Mutta mulla on joka ainoa kerta ongelmia tämän linnun kanssa, kun pitäisi tehdä jotain. Se on vaan niinku, nyt on mennyt itse asiassa niinku ihan uskomattoman hyvin, mutta varsinkin aiemmin, niin siis että tämän kanssa on tullut tapeltua. Siis Bowser's Kingdom on kans yksi tämän pelin parhaita kingdomeita. Oikeasti jokainen Odyssey Kingdomi lukuun ottamatta tuota Ruin Kingdomia, koska se on niin keskeneräinen. Niin on siis aivan niinku likimain täydellisyyksiin hiottu, ja Bowser's Kingdom on kyllä kans yksi semmonen. Tää on tosiaan tämmöstä niinku muinaista mytologista Kiinaa, kunhan tää esittää vain Japania. Kiinaa tai Japania. Nyt joku enemmän kulttuureita tunteva voi korjata mua siellä kommenteissa, koska mä tiedän, että tää esittää enemmän jompaa kumpaa. Ja mä kyllä itse asiassa luulisin, että tää saattaa olla enemmän jotain niinku just tämmöstä jotain japanilaista vanhaa temppeliä. Niin tää on vaan siis, tää on kaunis paikka, todella hieno, tykkään tästä Bowser's Kingdomista ihan hirveästi. Täällä on kiva tunnelma ja tää on mukavan tämmönen niinku tietynlainen kerroksittainen. Jos mä saan tän kartan auki jostain, niin täällä tosiaan, täällä on niinku selkeästi aina yksi tämmönen saarialue, tai ei enää mitään saaria, mutta täällä on tosiaan just niinku selkeästi näkee, selkeästi pystyy piirtämään tämän etenemissuunnan tähän kartalle. Tää on niinku hyvin suunniteltu selkeä kingdomi, jossa kuitenkin on tosi paljon syvyyttä, kun tätä lähtee tarkemmin tutkimaan. No, mutta joo, me tosiaan ollaan nyt päästy tämmösen niinku yhden main capturen lävitte, tai ollaan päästy tähän toiselle saarelle, tai toiselle saarekkeelle. En minä tiedä mikä tää on, mutta kuitenkin. Nyt kun ollaan päästy tänne, niin musta tuntuu, että voisi olla hyvä kohta lopetella tää jakso Mario Odysseyn läpipeluuta tähän. Kiitos kovasti kaikille, että seurasitte tänne asti. Jos tykkäsitte, niin muistakaa ehdottomasti painaa peukkuja pystyyn videolle. Pistäkää mun kanava tilaukseen ja jakakaa vaikka kaverille, jos luulette, että hekin saattaisi olla kiinnostuneita tämmöisestä sisällöstä. Mutta tässä välissä eipä mulla muuta. Tulevaisuuteen saakka, minä olin Lauri. Me nähdään silloin ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!